Lypsytube. Jokaiselle kouraan tölkilliset, niin kyllä sillä ainakin yhden bussimatkan Sulvallaan pärjää. Makutesti. Ihan vaan työn puolesta, niin kyllä se on ihan ehtaa tavaraa. Kukaan juo tämmöistä. Mä voisin juoda 2. Kiitos teille tästä selvästä päivästä. Tilsa finska fanklaapajia! Se ei tuu loppumaan. Eka mestaruus tuli Susukassa 98 ja sitten heti perään 99. Mä oon impotentti! Äitille terveisiä Liminkaa! Toi jälkeen! En oo impotentti oikeesti, mutta oon mä henkisesti ainakin. Heitä terveisiä. No mä halusin laittaa Lumiolle terveisiä äitille ja äitin miesystävälle ja hän on hyvä ravifani ja mahtavaa kun A few moments later. Kiitos isä, kiitos äiti. Te ootte mahtavia ihmisiä ollut mun elämässä. Mä rakastan teitä. Mä en liittynyt mitenkään raviristelyyn. Kiitos paljon teille. Heissan Alte, bra, kiitos takka. Pääsin turvatarkastuksesta. Pyysin semmoista niin sanotusti käsikopelotarkastusta, mutta nyt tällä kertaa niin hänelle ei riittänyt siihen kyky. Mut hei, me ollaan nyt sitten Sulvallassa. Elitloppet-tapahtuma, yksi maailman suurimmista ravitapahtumista. Täällä on 30 000 ihmistä täällä raviradalla. Me mennään ensimmäiseksi tuttuun ja turvalliseen Kossukurviin. Siellä on 3000 suomalaista. Siihen kyseiseen alueeseen liittyy monta erilaista legendaa. Mä tiedän ainakin, että siellä on Jethro Rooster. Yritetään löytää Jeti sieltä ja kysytään, että onko Jeti tänään pelituulella. Mutta hei, tästä tulee huikea päivä. Let's go! Kiitos tästä. Hei! Mä oon löytänyt elämän rakkauden täältä. Oi. Uhkapeli. 4 vuotta sitten, niin se on ollut. Kiitos. Jees. Niin siis tossahan oli ensimmäiset suomalaiset jo lentänyt ulos. Ihanaa olla täällä semmosena niinku isänä ja äitinä tällä reissulla, että kaikki auta meitä. Eihän me nyt voi auttaa 3000 suomalaista, mutta nyt tää alue on tässä. Ja nyt on pakko mainita semmonen niinku hieno juttu, mikä on ihan vaan meidän ansiota. Toi kyseinen videoskriini, se on vasta tullut tänne meidän pyynnöstä. Ennen sitä ei ollut ollenkaan. Kun me mennään tuonne paikan päälle, niin te näette, niin sieltä ei näy edes raveja. Siis suomalaiset tuli ennen tänne näin 8 päiväksi ryyppäämään ja ne ei nähnyt yhtään hevosta. Niin siinä on niinku aikamoista ravit. Mennään tsiigaan, mikä tuolla on meininki. Mä seurasin rahan tuoksua ja... ai. Ihanaa raviristely. Se on taas täällä. Pakko myöntää, kun mä oon ollut aina tällä Jaajon paatilla joka ikinen kerta. Ja nyt tilanteet on aika heikot oli. Taas lähi. Niin. Mä luulen, oikein. Sä varmaan vihaat mua sillä nämä vihaan. rollaattorilla vielä tuessa. Tervetuloa. Tähän on siis tultu. Joo. Myös hän. Pois millään. Ihana kun sä teet tän. Just näin. Ihan best. Tää laiva on niin best. Kaikki on niinku oikeesti, tää on ihan helvetti hyvä. Osa niinku missään nimessä. Missä mun ne liput nyt on? Suomi-liput. No, on mulla tää Lei. Ota nyt! Tähän väliin mainittakoon semmonen juttu, että yksi asia, mitä mä pyydän joka kerta on se, että täällä olisi riittävästi hanoja ja henkilökuntaa. Niin siis jono alkaa tosta ja sen pää on Tukholman keskustassa. Voitteko pitää huolen kaikki, ketkä ootte tällä laivalla, että Mari Valosaari käy Kossukurvissa huomenna? Jetinkaan Kossukurvissa elämäni parasta aikaa elän tällä hetkellä. En oo tällaisia kurveja nähnyt koskaan. Ja taas näitä. Kossut on joskus nähnyt. Kossut on, joo. No täällä me ollaan. Mut kiitos. Todistetusti. Mistä screenshotteja mullekin, niin mäkin tiedän olleen täällä huomenna. Juhlistamaan kaverin 50-vuotis syntymäpäiviä. Täällä on tosi hyvä fiilis. Tosi ihanaa. Elämysmatkat on hoitanut tähän mennessä ainakin kaikki matkajärjestöt todella hienosti. Jani, onnittelut. Tuli ihan Helsingistä asti. Onnittelen. Nyt voi lähteä kotiin. Me ollaan nyt ottamassa ensimmäistä päivää Elitloppetissa kuppiin, että se tuntuu siltä, kun olisi oltu 8 päivää, mutta kun on ammattilainen, niin se ei tunnu yhtään missään, koska 2 käsiä pidä kiinni tuopista niinku tja. Oi! Mä katsoin ne törmää. Traktoripaino. Joo, se on 2. tällä. Jos olette joskus kuullut tarinan legendaarisesta Farkku Markusta, tää oli se paikka. Mä sanoin Markulle, että hei,
Meet liukuportaat ylös ja vasemmalle. Meet liukuportaat ylös ja vasemmalle. Ja tiedätkö mitä? Markku lähti oikealle. Käveli ulos täältä koko ravialueelta, päätyi loppujen lopuksi tukholmalaiseen putkaan. Ja se oli taas yksi tarina se. No niin, veljet ja siskot, olemme saapuneet Bistropubiin. Tää ei ole vielä se kallein ravintola, mikä täältä Sulvallasta löytyy. Se on 1 kerrosta ylöspäin, me mennään sinne huomenna. Mutta tää on niinku semmonen paikka, että täällä ei välttämättä tarvitse niinku syödä. Täällä vaan jengi istuu vähän niinku baarissa, ottaa vähän kiisseliä tässä näin ja kattelee niinku turvallisessa, kuivassa ympäristössä, niin kun rahvas on tuolla ulkona ja miten ne hevoset juoksee. Ai että! Otetaan täältä kuponki käteen ja ruvetaan valitsemaan hevosia. Mä valitsen aina hevosia, joka kuulostaa tähdeltä. Seuraavaksi meillä on lähtö 4 tässä, niin katsotaan. Kuka? Makita. Varma voittaja. Joo. Ei ole niin hyvä kuin Suomessa. Mä just kuulin, että itse asiassa tähän lippuun sisältyy siis buffeepöytä. Hei, ihan pientä kivaa kakkarapu cevichee. Sitten täältä vähän särpeitä ja kaikkia muita kivoja juttuja lämpimille osastoille. Siellä on kuule hei. Ai. Mutta täällä on maailman kalliimmat ravihevoset, joka tarkoittaa, että siinä kohtaa kun ne lähtee laukkaamaan vaikka väärään suuntaan tai lähtee muuten vaan laukkaamaan, ne on niin arvokkaita ne hevoset, että jos ne sattumalta törmäilee tai loukkaa itsensä tai loukkaa jonkun toisen hevosen, niin siitä tulee ihan hirveä hinta. Niin niitä ei saa myöskään mitenkään pysäytetty niitä hevosia, koska ne on oikeasti niin alfoja. Niin mitä täällä tehdään? Tänne tuodaan Amerikasta rodeo-hevonen, joka on sitten vielä astetta kovempi näitä ravihevosia. Niin sitten kun täällä lähtee jossain kohtaa hevonen karkuun ja se lähtee laukkaa, niin tuolta isosta vaunusta tulee rodeo-hevonen kuskeineen ja se juoksee sen hepan kiinni. Ne menee siihen, se ajaa siihen se toisen hevosen viereen ja sitten se rodeo-hevonen sanoo sille ravurille, että pysähdy, ja sit se pysähtyy. Uskokaa tai älkää, tämä tarina on tosi. Ruotsalaiset osaa yhden asian, kaupallistamisen. Tän kokoisia raveja sä et pysty järjestämään, ellei ole rahaa. Ja se raha tulee näiltä ihmisiltä, yhteistyökumppaneilta, sponsoreilta, hevosten omistajilta, jotka on maksanut pitkän pennin siitä, että ne pääsee ihan tuohon radan viereen, niillä on omat kokit, ketkä tekee tuossa ruokaa. Ja kun tänne tulee paljon rahaa, pystytään laittamaan rahaa paljon palkintopottiin, saadaan paikan päälle maailman parhaat hevoset ympäri maailmaa, niiden kannustusjoukot, ja silloin tämä tapahtuma on tällainen näin. Suomessa, jos tätä yritettäisiin tehdä, niin tämä loppujen lopuksi kaatuisi yksinkertaisesti siihen, että ravikansa sanoisi, että se on aika väärin, että sä pääset rahalla ihan tuohon niin radan viereen. Kyllä se oikeasti pitäisi kaikkien päästä seisoa tuohon aidan viereen. Ja sitten kun me tiedetään myös Suomen turvallisuusviranomaiset, niin et sä voit tuossa reunassa olla, koska aina on pelko, että joku heittää kirsikan tonne raviradalle. Miettikää. Tää voisi tehdä näin. Okei, elikkä siis mä tipsasin vitosta voittamaan ensimmäisen lähdön. Ja se voitti, se oli viimeisenä tuolla ja se köpötteli kaikkien ohi. Vikakaarre. Viimeisenä suoralla. Kaikki pääs vaan niinku oikeesti fiilistelemään sitä. Kukaan ei epäile, kaikista ohi vittu. Ja vitonen ylivoimainen voitto. Kiitoksia. Ravit saattaa kalskahtaa jonkun korvaan vähän tylsältä tapahtumalta, mutta kuten tässä näkyy, niin tää Elite Loppen tapahtumahan on ihan tyylikäs. Ihmiset osaa ottaa ilo irti. Aika lähellä festaritunnelmaa. Hyvä. Tjena. Nyt on semmonen tilanne, että nyt alkaa olla ensimmäinen ravipäivä takana. Pari lähtöä vielä 75 jäljellä. Mennään vielä käymään kerran Kossukurvissa ja sitten sen jälkeen meidän bussi tulee hakemaan meidät. Äsken tapahtui ihan helvetin koominen juttu. Nimittäin eräs viehättävä ruotsalaisneitokainen tuli sanomaan mulle, anteeksi, mutta mulla on todella hieno rintaliina, että hän haluaisi ostaa miehellensä samanlaista. Onks mä ostanut sen täältä ravitapahtumasta? Mä en oo ostanut sitä, nimittäin
Siis servietti. Mutta tässä vaan se jälleen kerran osoitus siis siitä, että niinku tyylikkyys, muoti on luovuutta ja kekseliäisyyttä. Herrasmies Linnunmaa jatkaa kohti laivaa ja mahdollisesti kohti päivää numero 3. Tämä tältä erää. Kiitoksia Sulvalla. Päivä 1 jäätiin häviölle. Hyvää huomenta kaikille. Huomenta. Mikäs on olo? Huono. Jag är Per Holm, 7-årslärare. Vem är du? 7-årslärare?